I arrived from Jyväskylä and I stepped off the plane into arrivals, and then 10 minutes later I'm sitting here in the sauna with my nice Finnish long drink and some snacks, watching the planes and listening to the birds. Saavuttiin tänne lentokentälle ekana, sitten päästiin tähän pisteeseen sitten. Kyllä, sitten päästiin näkemään tää huikea sauna täällä ja laskeutuvia ja nousevia lentokoneita ja sitten löylyihin. Löylyt oli tosi hyvät ja hienosti sieltä näki kyllä nousevia ja laskeutuvia koneita myös samalla, jotka oli erilainen fiilis. Aika huikea niin kuin elämys ja että tämmöistä voi järjestää vaan Suomessa oikeastaan. Että, aika ainutlaatuinen kokemus. Aivan huikea. Niin, harvemmin sitä istuu tässä saunomassa ja katselee lentokoneita. The most surreal sauna I have ever had, and especially when you hear the planes going overhead. Quite often I go in the sauna when I'm stressed or really tired, or I have a problem in my head that I need to fix, and usually I solve that when I'm in the sauna. It just helps me to unwind and reset, and feeling that deep heat, you can only really get that in the sauna. Kyllä siellä löylyissä pääsi siihen suomalaiseen onnellisuuteen kiinni.